Hyvää toukokuun toista päivää Squash-liiton toimistolta tai etätoimisto tai mikä tämä nyt on. Vielä onkin vähän erilaisista merkeistä tällä kertaa. Eilen tultiin EM-kisoista Hollannista. Omalta kohdaltani kisat päättyi positiivisesti, eli positiiviseen koronatestiin. Joten tässä mennään. Katsotaan nyt, onko muita sitten saatu sairastettua siinä samalla, mutta ainakin toistaiseksi ei ole kuulunut mitään vielä. Joten meikäläinen yrittää ottaa vähän iisisti nyt, mutta koska vlog pitää tehdä joka kuukauden ensimmäinen arkipäivä, niin sehän tehdään. Ehkä muutama sana tuolta kisoista, mitä siellä tapahtui, niin oli vähän semmoista tunteiden vuoristorataa. Eli alkukisoista niin kuultiin, että kaikki joukkueet ja meidän vastustajajoukkueet, etenkin naisten puolella, niin ei ollut saanut parasta tiimiä kasaan. Eli sieltä puuttu Belgialta, Belgia 1, Nelegilis syystä tai toisesta, joka jäi vähän hämärän peittoon. Skoteilta puuttu kaksi parasta, tai 1 ja 2. Lisa Aitken on covidissa ja Allison Thompson on jo toipuu ranneleikkauksesta eikä mailla pysynyt kädessä vielä. No tämä tietysti avasi meille vähän semmoisia ajatuksia. Niin ja Ranskalta vielä puuttui itse asiassa kaksi. Camille Serme tiedettiin, että on pois, mutta lisäksi Melissa Alves puuttui, niin mietittiin, että meillähän saattaisi olla pienet saumat jopa niin kuin Ranskan yllättämiseen, mikä olisi tarkoittanut semifinaalipaikkaa käytännössä. No, Ranskaa vastaan sitten pelattiin, oltiin häviöllä 2-0, ihan tiukat pelit ja sitten Korhosen Emilia meni pelaamaan kolmosten peliä ja erän jälkeen jymähti alaselkä jumiin ja siinä oli EK:n kisat oli sitten siinä. Ja sitten tämä taas toi sit meille tota ongelmia sit ihan kaikkiin maita vastaan ja vaikka yritettiin kunnolla, niin ei saatu sitten voittoja ei skoteista eikä sitten Saksasta ja Belgiakin kaivoi sitten sen nelen jostain tota, puskasta esiin loppukisoja varten, niin tämä oli sitten tämä tulos tällä kertaa. Ja tarkoittaa käytännössä sitä, että pudottiin kakkosdivariin miehissä. Se tilanne oli jo alun perinkin aika toivoton. Ei nyt toivoton, ehkä se on väärä sana, mutta kyllä se olisi ihmeen vaatinut, että me oltaisiin säilytty tuolla ylhäällä. Ja tota, samoin kaikki me yritettiin, jokainen pelasi mun mielestä ihan omalla tasolla ja vähän jopa välillä yli. Mutta tota, tilanne on se, että meidän materiaali ei tällä hetkellä riitä haastamaan niitä ykkösdivarin joukkueita. Tämä tietysti tarkoittaa jonkun verran kaiken näköistä säätöä ensi vuoden kotikisoihin. Ja tota, tuolle kabinetteissa siellä on semmoinen konferenssi ja members forum, jossa sitten saa nostaa asioita esille. No siellä sitten mä nostin semmoisen asian esille, kun tämä pelisysteemi, eli tämä on aika vanhanaikainen tämä pelisysteemi, ja tämä on rakennettu joskus aikanaan silloin, kun tasoerot oli paljon suuremmat, mitä ne on nyt. Ja tota, tällä hetkellä sekä miesten että naisten puolella esimerkkinä vaan niin, vaikka 4. ja 14. tasoero niin on paljon pienempi kuin mitä se oli 15-20 vuotta sitten, kun tämä systeemi on rakennettu. Niin, tämä aiheuttaa sen, että aina kun sieltä ykkösdivarista tippuu sinne kakkosdivariin ja seuraavana vuonna se paras mahdollinen sijoitus on 9, niin tämä on aika turhauttavaa. Ja tota, ei kyllä hirveästi motivoi sit siihen, niin katsotaan, meillä on pieni säätö vielä tuolla kesken, että saataisiko me muutettua pelisysteemiä niin, että se olisi kaikki 16 parasta joukkuetta olisi ykkösdivisioonassa ja kaikilla olisi mahdollisuus voittaa tai päästä mitalleille, että se ei, niin kuin, se ei vaatisi sitä 2 vuotta taas ennen kuin päästään nousemaan. Tänäkin vuonna naisten puolella niin siellä skotit tippu meidän lisäksi ja skotit ehkä vielä enemmän kuin me, niin
silloin kun ne saa parhaan joukkueen kasaan, niin ne on mitallisuosikkeja. Sellaista, mutta se nyt jää sitten meikäläisen säätämisen varaan toi. Ja katsotaan, että saadaanko me muut Euroopan squash-liitot ymmärtämään tämä, että ja onko ne samaa mieltä. En tiedä, minkälaisia motivaatioita niillä on sitten. Meidän kausi jatkuu kaikesta huolimatta. Tässä on ihan mennään sinne melkein juhannukseen asti aika kiireellä. Joka viikonloppu käytännössä jotain. Ja muun muassa valmentajakoulutusta, SM-kisoja junioreille, masters-pelaajille ja sitten ihan yleiset SM-t tuossa kesäkuun toinen viikonloppu. Niin tekemistä on edelleen. Vaikka nyt tietyt, sanotaan, että on vähän uusi tilanne, että näin paljon menee tuonne kesäkuun puolelle näitä tapahtumia, niin mä toivoisin, että jatkatte sitä kautta vähän pidempään kuin normaalisti, että se on ihan tavallaan meidän ajatuksissakin, että meillä on vähän liian pitkä kesäloma. Ja sitten me ei meinaa oikein saada kaikkia tapahtumia mahtumaan sinne kaudelle, koska kesäloma on sen verran pitkä. Niin laitetaan nyt vähän pidemmälle tuonne kesään niitä tapahtumia ja sitten aloitetaan aikaisin ensi kausi, että siellä heinäkuun lopulla elokuun alussa jo alkaa tapahtumat. Siinä tämän kertainen V-log. Katsotaan, missä ollaan tuossa kesäkuun alussa, ollaanko vielä järjissään, koska kiirettä tulee olemaan. Ja ei siinä muuta oikeastaan, niin mä tuun olemaan hallilla hyvin pitkään, eli kun te sinne löydätte tai eksytte, niin nähdään siellä. Ei mitään. Hyvää toukokuuta kaikille. Moikka!